harvemmista alkanut tutkimusmatka arvokkaamman elämän edistämiseksi on jatkunut nyt tänne Barcelonaan. Tämä on eräänlainen välietappi, jolloin järjestetään kaikille avoin tilaisuus Helsingin yliopistolla 12.11. Tervetuloa kuulemaan tarkemmin, mitä arvokkaamman elämän teema tarkoittaa. Muun muassa kysymyksiä, mille oma arvokkuuden kokemuksesi elämässä on rakennettu, mikä on arvonannon ihme, millä tavalla pelko kahlitsee itseäsi, uskallatko lähestyä itseäsi kiinnostavaa ihmistä, mikä on syvin rakkauden kaipuusi, mitä olet aina kaivannut, että joku sanoisi sinulle tai tekisi sinulle, eli millä tavalla itse luot arvokkaampaa elämää. Tervetuloa, lisätietoja sivulla www.dig.fi.